kerkeä sillä pojalla hakata vaikka heinäkuussa. Niin. Niin. Niinkö? No mie käyn kyllä heti tonttulakkipyykin jälkeen siellä pajalla sanomassa asiasta. En meinannut millähän saa viimeinen unta, kun minua on niin vaaraa se Maija-tontun väsymys. Ottakohan se vauvatonttua. Niin. Niin. Niinhän se on. Etkö ei mitään sanonut? No sittenhän meidän täytyy korjata tallista niille yksi kamari lisää. Ja minä aloitin just eilen kutoonhan yhtä uutta villapukuakin, niin senhän me voimme tietenkin Me haluan avioeroa. antaa se sille lahjaksi. Että herratunen aika, niin mihän se pitää kans keksiä tonttu, touhu, parka, tonttu, tuohikinkä tai tonttu. Me haluan avioeroa. Mitä se houraat? Minä haluan avioeroa. No, nyt se tuli sanottua. Avioeroon? No eihän pukki voi erota muoristansa. Poipi, semmoinen, se täällä on muutettu jo. Minä haluan eroon, kun minulla on uusi morsmaikku. Uusi morsmaikku? No ei pukilla kyllä uutta morsmaikkua voi olla. Poipi, semmoinen pykälä on kirjoitettu tonttulakki. Tätä minä ei jaksa ymmärtää. Kaikkien meidän yhteisten vuosisatojen jälkeen. Tulkaa sisälle vaan, se on sanottu jo. Älä sitä mulle tyrpitä, näytä tuolla muorille. No ei minullakaan ne lasit löyteillä. Enkä minä näillä silmillä muutenkaan mitään näkisi. Neuvonantaja, anna sihteeritontulle saapi lukea pykälä. Tonttulaki, pykälä 14. Joulupukki voipi ottaa avioeron muoristaan niin halutessaan. Tonttulaki, pykälä 15. Joulupukilla voipi olla uusi morsmaikku. Ja niin, tässä nyt on käynyt. Minun morsmaikun nimi on Tonttu Tyttö Tiina. Tyttö? No, onhan se aika nuori vielä, mutta kyllä siitä hyvä muori kasvaa. 112-vuotiaanahan Tonttu Tyttö on kauheimmillaan. Mikä minä vain voinut vastustaa kiusausta. Minä kyllä yritin ehdottaa, että ei jättänyt. Siellä vanha harmaa parta, et olisi tehnyt mitään semmoiselle punapostitytölle tehdä. Keskity siellä vain mutta sen lakia, kun minun uuden pykälän. Tää olisi harmaa parta sun lakia, sitten oli leikattu. Mitä? Sen takia, kun se korsto sen partasti leikkasi. Ja mie se luulee, että minua haluavat vain miellyttää. Kirjaanko tämän keskustelun ylös vai painethaanko nämä parta-asiat villasella? Kirjoita vain. Nykyaikana häytyy kaikki löytyä mustana valkoisella. No sanoppa pukki sitten, että miten minulle nyt käypi. Tai äitille Jooma, kun me äitin kanssa Mieron tielle. Mitä täällä me kattaa? Äiti, pukilla on toinen. Toinen. No siinä ei auta muu kuin ottaa matokuus. Pukilla on uusi tyttö. No saunopäivähän se. Joukhan se nyt saunaan saapii valkeat yhdellä sytöllä. Tyttö! Joo. Herratuneen aika. Missä välissä sinä sen olet pyörähdyttänyt? Olen minä katsonut, että sä oot vähän viime aikoina ollut pyöreän näköinen, mutta enhän minä tätä olisi arvannut. Voi tätä elonpäivää. Jotain eroa tuosta sinun tyttärestä. No se vain. Vai vielä vaimostaa veroa. Rukkonen laittaa maksumieheksi. Minulla on uusi morsmaikku.
Kuulepa vanha äijän käppänä. Minun korkia ei vaivaa mikään, eikä varsinkaan vaikku. Mieletään kestä. No, mistä se nyt oikein mustu? Pukki ottaa muorista avioon. Pukilla on uusi morsmaikku. Joo, Maikkoihin. Vai avioero? No siinäkö se nyt on? Siinä, minun morsmaikku siinä. Seuraavia asioita ei varmaan tarvitse kirjata ylös. Kirjoita vain. Mutta menet tuokemaksi siitä, ole hiljaa. Kirjoitaa niiden käpäännyttäisi kanssa. Passaisko sitä arvostella? Anoppi on hyvä vai? No onko Tiinan laulaa vaikka jotakin jouluviisua? Hei, tarvi riisua. Mitä tämä tonttutytteri on täällä Korvatunturilla touhonnut? Olen mie kirjoittanut tonttupajalla joulukorttia. Aukonut varoituksen porttia. No siihen ei kummoista koulutusta tarvitse. Entä muuta? Olen ollut joulupajassa pakkaajana. Vai halon hakkaaja? Kyllä se aika riuskalta näyttää. Et sitten taida meidän naisten hommia osata ollenkaan. Olen mielestäni aika hyvä yrittämään mullia. Porotulli. Kaijat pitää minua pilkkanasti. Painu kartanolle siitä vähän äkkiä. Äläpä muori komentele minun morsmaikkua. Tulet Tiina istumaan kukin puolueelle. Ja muorin keittiössä ei kukkipolvella istu kukaan muu kuin muori itse. Se on vissi se. Voi piikarie. Mutta ei tämä maailma tähän kai. Kyllä se routa porsaan kotia ajaa. Viimeistään siinä vaiheessa, kun kuorustat hihat ja alat leikomaan. Pukilleen sinisuus. No eipä tässä paljon muutakaan virkaa enää. Pitihän se arvata, että sille pukillekin se 360 villitys vielä tulee, mutta kyllä se vaan rohki pahalta tuntuu. Siinä neuvonantajana ehdottaisin, että muori lähtisi paistamaan nisuun. Minun neuvo taas oli, että ottaisit tuon Tiinon apulaiseksi, niin sitten että nähtäisi, että miten joulupukki sitten ajattelee. No ei tässä muutakaan tekemistä kyllä ole. Haetko sinä kaveriksi auttamaan minua niiden pullien paistossa? No joo vain, mie autan sinua tässä taistossa. Ja Pukille minä sanoin, että pysyt poissa jalon. Ja meidänkö on tästä jo paras haittu. Mie lähden sitten sinne leipomon puolelle. No niin, tämmönen tuli tästä joulusta. Ensimmäinen joulu ilman muoria. Ja pukin on tehtävä, mitä pukin on tehtävä.